Kaikki täällä on LPS and Minecraft ja me näytetään tuon Siniminun kanssa, että mitä tehdä kun on tylsää ja kun Tramppa on märkä. Eli siis, joo. Ensimmäinen asia, mitä voi tehdä kun on märkä, on niinku Tramppa on märkä ja muutenkin vähän märkä ilma. Mulla on hienot kengät, ei kokki. Jos joillakin siis on trampoliini, mutta jos ei oo, niin sitten tää video on niille jo turha. Niin, eli ei oo tramppaa. Eli siis, tai kyllä näitäkin voi ottaa, jos on tylsää. Niin. Eli ensimmäinen, pelatkaa tennistä. Eikö sulkapalloa, eikö mitä tää ikinä onkaan. No molempia voi pelata. Sulkapalloa. Joo, sulkapalloa. Voi pelata vaikka mennä uimahalliin uimaan, jos pitää vanhemmilta lupa. Niin. Ja jos... Kaverinkaan tai jotakin. Niin. Ja sitten voi myös hyppynarua. Ja Tai voi hyppiä ruutua. Niin. Ja voi pelata Minecraftia. Ainahan voi. Paitsi sulla on koukkosta ja sähköto. Joo. Mutta eikös mun kynnet ookin hienot? Paitsi puhelimella voi. Niin. MCPtä. Se on tylsää. Niin. Ja voi myös pelata jalkapalloa. Ja se on kivaa. Mä voin myöntää sen, kun itse harrastan jalkapalloa. Niin ja voi tehdä mitä vain itse asiassa pihalla. Paitsi, no, voi hyppiä naarua, vai sanoinko mä sen jo? Voi kiertää liiduilla. Niin, esimerkiksi, koska täällä on piirretty vähän liiduilla. Jos on hiekkalaatikko, niin voi. No, se on vähän märkää. Voi leikkiä vesisota, jos on oikein lämmin. Ja, Saattaisikin. niin, Voi katsella pilviä. niin. Ja sitten voi vaan seistä sateessa. Koska jotkut tykkää siitä. Niin. Mut joo, sitten voi leikkiä petseillä tai jotain. Mitä ikinä haluaa tehdäkään. Leikoilla. Niin. Käydä kaverilla sateenvarjon kerran. Niin, mut joo, tässä on nyt. Se oli multa myös. Moi moi! Moi! Niin, ja älä matki vieläkään masteria. En mä osaa olla matki, mutta se on niin hyvä tyyppi. Mut joo, sitten me nähdään ensi videoissa, joten heippa! Moi! Katsotaan se. Heippa!